Sinä olet kuulemma saanut sieltä höyrylaivojen pissivettä niskaasi, että siitä ikään kuin nyt sitä kautta sinut kasvattiin suuri. Valtan kanssa saan niin, sinä hoitasit, kun sinä sanoit, että pyörin, kun mä olin joo, aivan oikein. Timo, sinä olet tehnyt myös kirjoittaa. Kirjoittanut vuodessa, mutta nyt sinä olet tämmöinen ympäri maailma. Nyt Timo, tässä arvoisa yleisö nyt kuulette ja näette kyllä sellaisen miehen. Mä olen esittänyt tilaisuuksia oikein järjestänyt. Mutta juuri on se höyryraktori, joka lasti siinä. Thank you.